Mä nussin toista sinkkua, joka haluaa nussia. Ei se tarkoita sitä, että se nainen on mulle reikä, vaan siinä nussii kaksi sinkkua, jotka haluaa nussia. Mun täytyy hyväksyä se, että naiset on kunnioita naisia. Joo, joo, niinhän minä kunnioitan. Niitä reikiä. Ei, vaan jos kunnioita. Minä on sinkku, jotka... Turpa kiinni nyt ja kuuntele, vitu havukka, saatana. Vitu ämmä. Vittu, jos minä nussin toista sinkkuakkaa, joka haluaa minun kanssa nussia, niin ei se tarkoita sitä, että minä pidän sitä akkaa reikaa. Sä vittu ihan idiootti, saatana. No ei, mutta mä et sanon vaan sen, että vittu kunnioita ne ihmiset. No niinhän minä teen, niin minä just sanoin, saatana. Ei minun tarvitse, ei, kuuntele nyt, ämmä! Ei minun tarvitse tuosta ämmää kunnioittakaan, jauha vittu skeita. Turpa kiinni, vittu ämmä, ja kuuntele! Vittu! Etkö sinä vittu kuuntele? Minä sanoin, että ei minun tarvi kunnioittaa tuoda. Minä nussin toista sinkkua, joka haluaa nussia. Ei se tarkoita sitä, että se nainen on mulle reikä, vaan siinä nussii kaksi sinkkua, jotka haluaa nussia.